No niin, se alkaa ole pilkkikausi siinä mallissa, että tässä on kohta jää polteltu suuresta osasta Suomeen loppuun, mutta täällä Oulun seudulla vielä on pystytty päivittelemään näitä talven haukilukemia vähän uusille sektoreille. Tää ihan kaikki ei enää mahtunut viimeisellä reissulla tuohon kämmeneen ja päästiin ihan sinne omiin personal besties lukemille. Ja tässä on jo väsytys täydessä käynnissä eräänä päivänä tuossa männäviikolla ja siinä löydettiin semmoinen apaja, missä oli kilosilla hauvillakin vähän venttiä tuo peräpuolella, että oli semmoista pientä toivonkipinää siinä, että voisi isompiakin mötköjä siellä jään alla luurailla. Sattupa sieltä tosiaan sitten semmonen luupää kaikkien rukoilujen jälkeen kohdille, että sehän ei sitten enää tosta reiästä meinannut kirveelläkään mahtua suoraan ylös. Ja siinä iski jo ihan oikeasti tommonen 8-tuuman epätoivo, että oikeasti, että ei mahdu tosta reiästä millään ylös. Ja sitten kun jäätä oli vielä pauttiarallaan 75 senttiä, niin siinä oltiin sitten pienessä pulassa. Ja oli siinä muitakin hyviä tarpeja, tuossakin vasemmalla yksi isompi kala oli vetänyt ainakin tukin ympäri vähän kauemmas reijältä. Ja se jäi sitten sinne jään toiselle puolelle. Mutta mitäpä tuossa oikeastaan voi tehdä, kun kala on siinä reijässä, se ei vedä mihinkään. Ei voi kuin tuijotella vaan sinne syvyyteen ja pimeyteen ja hoppasso, että tulisi nyt sieltä reijästä. Ja tosiaan tuossa juuri ennen tota isoa tärppiä, niin sieltä tuli vielä tuommoinen toinen toivon kipinä ylös. Ihan sitten viereiseltä reijältä, että siinä niinku oli hyvät actionimestat. Mutta tuossa meni oikeastaan joku 5 minuuttia ihan sillä lailla, että pähkäiltiin Arton kanssa, että millä me saadaan toi luupää tuolta oikein ronkittua ylös. Ja koska meillä on aina vihjailtu tuosta nostokoukun käytöstä, niin tällä kertaa käytettiin sitä väärin päin. Ja koitettiin tunkea sitä haukea tuonne reijältä vähän poispäin, että se rupeaa sitä nokkaa siellä sitten kääntää. Ja jos se vaikka ihan vahingossa sitten sattuisikin sujahtaa tuohon reikään back. Tämä oli kyllä siitä jännä kala, että siimaa se ei juuri vienyt. Ihan varmaan ei 3-4 metriä enempää ei ollut lähtenyt kelalta siimaa. Ja se vaan oli niin kuin maansa myynenä siinä reijän alapuolella. Ja ei ole kyllä tämmöistä kaveria niin kuin ennen tullut vastaan haukihommissa, että ei oikein meinaa liikkuminen kiinnostaa. Mutta siinä tosiaan kun Arto tuolla vähän antoi sille vauhtia ja leikki kätilöä, niin sitten se hauki siellä jotenkin pyörähti semmoiseen asentoon, että se yhtäkkiä rupesikin sitten toimii toi homma ja ruvetaan saamaan sitä kalaa sieltä näytille. Tai eipä tässä oikein muuta voisi sanoa kuin, että hirveä mäihä kävi, että nyt se sieltä osui. Ja sieltä tuli jo vilkkuvalo esille. Ja aivan järkyttävä pää, ihan siis hirviöpää. Ja rekordit lähti uusiksi. Tää oli kyllä hyvä päätös tälle pilkkikaudelle. Vaikka on tässä nyt vielä pari päivää aikaa käydä jäillä, mutta se oli semmonen tarina tällä kertaa ja jatketaan sitten lohien parissa. Se on moro. Ja se on morotsonkeri taas täältä Kaakkurin Fly Ranchin komerosta, missä näitä videoita tungetaan purkkiin. Ja tässä kun on... Saat.